Ai mun olka. Ai. Ai mun olkapää. Ai. Ei, no. Eikö olekin hauskaa, kun tänään on se Pokemon-päivä? Joo. Mennäänkö yhdessä etsimään Pokemoneja? Okei. Mars-matkaan. Oi ei, tiellämme on este. Se täytyy kieltää. Tästä ei hevillä pääse läpi. Että nokilla. No kyllä, sillä nyt valitettavasti pääsee. Okei. Pääsitkö tuolla? Ei. Ei pääse. No. Entäs lapsilla? Joo. Ei kun ei. Oi vittu. Mennään bro. Tästä ei pääse läpi. Ei mennä. Tästä kyllä pääsee läpi. Mitä? Ei kaivaa. Munapyöru. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mitä tuolla tapahtuu? Jumala, mikä pyöru. Oi veljet, täällähän on paljon Pokemoneja. Niin on. Saat sinä pyydystää ensin, koska minun Pokemoni on kauempana. Okei. Näitkö? Tuolla puussa vilahti jokin. Joo, minä pyydystän sen. Okei. Nyt minä heitän. Missä on? Mitä? Sinä voi pitää! Mitä? Ihan ammattilainenkaan voi tehdä noin hienosti. Siis sinä voit tehdä se niinku tosta vaan. Joo. Sä oot vähän hyvä. Minä pyydystän tuon merimies Pokemonin. Nyt meni pieleen. Ai saatana. Okei. Tarvitsen apua! Ei sinne. Okei. Haha. Taltutaan merimies. Mitä? Ei. Koireen iskun voimaa!